Luotteis netsittää. Mikke hiiri. Ja rikosristeily. Täällä on bileet. Vittu mä kynästä minkään tollanen. Vittu mikäkään tuo Minni on mennyt, kun siitä tuli ku seksihullu. En mä laiskaa mua. Laiskaa meitä miehen. Mä laskas mun naisen. Ai vittu. Mä oon tää Hintoverin valtias. Kuka täällä vielä on? Mä oon salapoliisi. Mitä vittua? Tää meno meni niin homoksi, et mä tapan nää kaikki. Hyvä suunnitelma. Mä oon Hintoverin valtias, mä oon kamat tänne kaappiin piiloon. Mitä vittua? No se on hyvä idea. Mä tapan ton Hintoverin valtian ekaksi. Hei, hyppää taas vaivasta, alas ja kuole. Okei. Tapa itse. Ootko mä mietin? Hei, mä syön noita myrskytettyjä hedelmiä. Hyvä idea. Mäkin haluun kuolla. No vittu ei oo myös sun vuoro. Älä vittu huono laiskaa mua taas. Kyllä mä laskaan. Ei. Pääsin taas haneen tuot Hintoverin kuningattarilta. Hyvä. Se laiskaa ton ja ne kuolee molemmat aitsiin. No mitäkään vittua käynyt, kun tää Hintoveri on vieläkään kuollut noihin merkitettyihin hedelmiin. Mä haluan nähdä sen salaisuuden, kun se menee tonne. Tuossa tällaisia hedelmiä. Kun sä syöt tän, niin sä kuolet. Vittu tää jätkä moraali on alhaalla. Se tappaa jonkun apinan. Mitä vittua? Miksi se on paskantanut ikkunalaudalle? Mitä vittua? Et sä kuollutkaan? En. Hei vittu hommosen, sä käyt hypännyt vittu täällä laivasta alas. Se on myrkittänyt niitä hedelmiä. Vittu syön noit. Okei. Kato kun mä myrkitin vaan noin hedelmiä, niin sä kuolet vaan. Hyvä idea. Vittu mä kuolen.